Suomessa julkaistaan vuosittain satoja uutuuskirjoja, romaaneja, runoteoksia, tietokirjoja, kirjoja, joista et ole kuullut koskaan aikaisemmin. Et ole lukenut kirjoista lehdissä, eikä kirja ole tullut vastaan kaupassa tai kirjastossa. Miksi ei? Koska tarjontaa on vain niin paljon. Sanomalehdissä ei riitä palstatilaa. Iso osa aarteista jää kokonaan huomiotta. Kirjamaa on uusi palvelu, joka esittelee suomenkielistä kirjallisuutta uudella tavalla. Saat vähän käsityksen, kun tutkit palvelun yläpalkkia. Tätä pyörivää palkkia täällä, jota kutsutaan karuselliksi. Jos katsot tai kuuntelet tätä tabletilta tai puhelimelta, saat swipeaamalla tämän karusellin kirjat pyörimään. Tietokoneella sama tapahtuu klikkaamalla nuolinäppäintä. Kun klikkaat mitä tahansa kirjan kantta, sen esittelysivu avautuu. Avataan nyt esimerkiksi Iida Turpeisen Elolliset romaani ja sen etusivu. Tämä romaanihan voitti Helsingin Sanomien esikoiskirjakilpailun nyt tässä syksyllä. Katsotaan heti, mitä tältä sivulta löytyy. Ensiksi ne, jotka käyttää WordPressia ja ymmärtää WordPress-julkaisuohjelman filosofian päälle, näkevät, että täällä on kategoriat. Kirjat on yksi kategoria ja kustantaja on toinen kategoria. Ja ne tulostuvat aina tänne vasempaan ylänurkkaan. Samaten otsikon alla on kirjaan liittyvät avainsanat. Niitä voi olla 3, niitä voi olla 4, 5 tai 6 tarpeen mukaan. Ja sekä kategoriat että avainsanat ovat sitä perusjulkaisuohjelman ideologiaa. Ja sitä mukaan, kun Kirjamaan kirjasto karttuu, niin nousevat arvaamattomaan arvoon, koska sieltä löytyy aina sitten uutta luettavaa. Mutta sitten voisimme katsoa vähän enemmän semmoisia spesiaalia juttuja, mitä Kirjamaassa on. Ja lähdetään ensiksi katsomaan, kuka tämä on tämä kaveri, joka lukee tässä ilmeisesti tablettia. Tästä kun klikkaa, niin silloin kun Kirjamaan kirjasta on tehty arvostelu, niin se avautuu suoraan siitä kirjan esittelystä. Ja siinä toimitus pyrkii mahdollisimman korkeatasoiseen journalismiin, koska nyt on niin monta lehteä mennyt nurin ja niin monta lehteä yhdistynyt, että kritiikki on siirtymässä verkkoon ja verkon pitää vastata huutoon. Kirjamaa arvostelee ainoastaan niitä kirjoja, jotka on lähetetty palveluun painovalmiina pdf-nä ja jotka on muidenkin kriitikoiden luettavissa verkkokirjana. Ja verkkokirjat siis pyörivät tässä yläreunassa ja kaikki verkkokirjat löytyvät Mediakirjastosta. Siirrytään sitten takaisin, eli tästä kirjakassista päästään samalla tavalla takaisin tänne kirjan esittelyyn, joka on kuitenkin se kaikista tärkein osa sitä kirjan sisältöä. Ja katsotaan, mitä muuta täällä on. Että Kirjamaallahan on oma toimitus, joka kirjoittaa ja arvostelee teoksia, mutta tämän lisäksi me halutaan verkottua. Ja me halutaan verkottua kirjallisuustoimittajien, kulttuuritoimittajien ja kirjasomettajien kanssa. Ja siksi tässä järjestelmässä on myös tämän kirjan esittelyn alareunassa palsta kirjasta muualla, johon tulee erikseen median kritiikit,
Tässä on nyt esimerkin vuoksi laitettu ainoastaan Hesarin kritiikki, mutta siellä voisi ihan yhtä hyvin olla vaikkapa Koti-Kajaanin kritiikki, kun Koti-Kajaanissa innostuttaisiin kirjoittamaan muustakin kuin Ilmari Kianosta ja Eino Leinosta. Ja mikäli somettaja on laittanut linkin omaan blogiinsa, niin täällä näkyy erikseen sitten samantyyppinen somepallukka, jonka takana näkyy sitten kaikki somelinkit. Ja tällä verkottumalla, että kaikki liittyy kaikkeen, ja niin pyrimme siihen, että kaikki voittaisivat. Tässä nyt on oikeastaan se keskeisin aineisto, mitä palvelusta näkee silloin kun tähän ei kirjaudu. Nyt itse asiassa esittelen kyllä vielä tämän etusivun. Eli ideana tässä, silloin kun palvellaan tavallista lukijaa, himolukijaa tai lukijaa, joka etsii uutta luettavaa, olisi se, että kirjamaa kirjoittaa mahdollisimman laajasti kaikesta, mikä liittyy kirjaan. Tämän koko palvelun idea alun perin perustuu tuohon kirjakerhoihin. Mä itse olen sitä sukupolvea, joka 80-luvulla, jopa 70-luvun puolella tilasin suuren suomalaisen kirjakerhon kerholehden ja taisinpa jonkun aikaa olla uuden suomalaisen kirjakerhonkin jäsen. Ja ne oli aina hienoja hetkiä, kun kerran kuukaudessa tuli juttuja kirjoista, juttuja kirjailijoista, juttuja kirjallisuudesta. Siihen samaan pyritään näissä. Eli kirjailijahaastatteluita on tulossa ja tämmöinen palsta kuin Ajassa, niin siinä kirjoitetaan sitten kirja-alan ajankohtaisista asioista. Täällä esimerkiksi löytyy Karkkila Högform, joka oli tuossa marraskuun puolivälissä oikein onnistunut tapahtuma. Täältä löytyy kriittistä näkökulmaa esimerkiksi siihen, että tämä hallitus on lakkauttamassa vähälevikkisen kirjallisuuden ostotukea, joka on todella huono asia noille pienille ja keskisuurille kustantamoille. Mutta koska videot vie paljon tilaa, niin mä lopetan tähän kohtaan tämän ensimmäisen videon ja lähdetään sitten vasta seuraavassa osassa tutkimaan, mitä vihreää nuolta painamalla tapahtuu ja mitä tarkoittaa tunnukset, mitä tarkoittaa tästä mukaan, mitä tarkoittaa luetuttaako tilaa uutiskirje. Kiitän tähän saakka ajastasi ja toivottavasti tavataan Kirjamaassa, Kuopiossa tai Turussa tai sitten ihan täällä digimaailmassa. Kiitos.